Okei, moi YouTube täällä. Okei, moi YouTube. Täällä on Toitsika. Ja mä kuvaan tän tyypin kanssa. Ja sano vain moi. Ei muutenkaan kuule sinua. No okei, nyt ne kuulee. Antti tuossa sanoo mulle, että siis tää Leidi on paras tyyppi MSP:ssä. No niin, mä pistän tänne MSP:hen tän mun statukseen kuvaan. Mä otan tän siitä. Mulla ei oo siis yhtään lahjaa. Mulla on ihan sikasiisti Pisamista aivan sairaasti. Nää on tosi ihanat. Tosi hienot oikeesti. Kiitos aivan sairaasti siis. Voidaan vielä hienommat. Kiitti ihan sikana. Pep. Okei. Kyllä. Tästä videosta tulee varmasti ylös. Sitten seuraavaksi hienoa. Oi, näytä pystyy. Aivan sairaasti. Oispa mene mun kännykän viekkuun. Näitä oikeesti ihminen kaipaa. Ootas, mä näytän vielä sun ukon tässä videossa. Onko? Ja mä kuvaan siis... Ja ihanat kengät, niin se on varmaan 6 lahjaa. Kaikki ne on niin ihania. Kuka? Jos aivan sairaasti. Kuka? Siljetta 500, kun sun vuoro ei ole vielä tullut. Se on meitä alienipaidan. Mä näytän sun ukon vielä 100 kerran tässä videossa. Lady U, mun Lady U. Tässä on Lady 2406A. Mullakin vähän. No mulle ei oo silleen kauheasti. Sitten viimeinen Siljetan lahja, se on animaatio. Ois pitänyt antaa animaatio. Kiitti aivan sairaasti. No tosi hieno. Minkälaisen animaation sä sait? Mitä? Minkälaisen animaation sä sait? Ai minkälaisen animaation? Niin. Jee, katsokaa, mä saan oikeesti tosi paljon viestejä. Heti kun mulla alkoi laki, niin tuli 1, 2, 3, 4 viestiä. Evelina on vuoro. Ja sun oman tyypin. Ei mulla oikeesti. Mä sain heti 4 tyypiltä viestiä. Aika outoa. Mä sain vaan silleen, plups. Mä sain lahjan. Tan. Ja kiitos. Kiitti aivan sairaasti. Hiuksista on tosi hienot. Sun oman Ja joku tyyppi tuli kysyä, mitä kuvaat? Vaikka lahjavideo tai ei oo. Joo. En mä tiedä. Mä en tajua. Sitten Jack Milanilta. Mä en tajua, mitä mä voisin vastata täällä. Mitä videoa mä kuvaan? Mä tiedän, mitä videossa kuvat. En mä tiedä. Mitä? Moi YouTube! Kiva kun seuraatte tätä. Oh my god, mä sain niin... Kiva kun... Moi YouTube! Kiva kun seuraatte tätä kaunista Toitsikaa. Oi! Okei. Moi Dube! Toitka on tänään näyttänyt 8 lahjaa ja Sunny Wolf YKKNV 6 lahjaa. Mä täydän saada sitten. Kiitti aivan sairaasti, mulla on nyt näitä 50. Mulla oli näitä 50, sä olet sellainen kissa-pantahtut. Ai. Tai päästiin siis, Mä en vaan tiennyt. Mulla on tääkin. No mut kiitti uudestaan, nyt mulla on näitä 3.
Okei, mä menen avaa yhden tyypin lahjan. Okei, no itse asiassa mulla ei ollut tätä. No kiitti aivan sairaasti. Ei älä. Hei, kuvaan lahjavidin tänään. Antakaa lahjoja. Mä annan kyllä Sunnybolfille paljon lahjoja, koska se antoi mulle. Kiitti tosta ihan sikana tosta mekosta. Toitsikaa, mikä onkaan. En mä jaksa. Mistä me kosta? Siis on nyt joku ihme mekon. En mä tiedä, okei. Mut jos YouTube ei kuule mua, niin sano, että sä juttelet jonkun kanssa. Kyllä se ei kuulee sua. Ei mulla mitään musiikkia. Ok. Sitten Toitsikahani taas. Häh? Sä oot nyt 2 kertaa sama... Sä oot nyt 2 samaa vaatetta, mut... EMT. Mitä hitsi? Oman niinku Toitsika... sä annoit Mitä mä tein animaation? Sitten taas Toitsikan lahja, joka on... Mä menen kattoo. Oikeesti, siis onko se ottanut nää kaikki lahjat mulle? Mulla on tääkin. Mä just ostin se ei. Ai mä annoin noin kaikki sulle. Kiitos vielä hiuksista. Nää on hienot hiukset. Mulla on just samana värinä noin samat. Oota, mä menen kattoo minkälainen sun tyyppi on. Sitten taas Toitsikan lahja, joka on hieno. No, tää on hieno. Ei kai taas se. No, tää on hieno väri. Tää on tämmönen sateenkaari. Tai Mulla tommonen. ei yhtään mitään vaatetta päällä, paitsi ne samat. Sitten taas Toitsikan fanin lahja, joka on jotkut housut. No, kiitti niistäkin. Mä annan toi jotkut mun silleen... Taas Toitsikan fanin lahja. Tää on sun viimeinen. Onko sä antanut 2 samaa lahjaa? En mä tiedä. Ai niin, mä annoin noin sulle. Sitten Sunnybolfin lahja mua vähän jännittää, kun se myös lähti paljon. Niin. Uusi animaatio kiitti aivan sairaasti. Mäkin sain tänään animaation. Tan tan taa. Sitten Sunnybolf. Mä en halua hävistää meidän viestiä. Kiitos Jessica, sä nyt toisenkin animaatio. Kiitos aivan sairaasti. Ois pitänyt antaa animaatio. Ja Sunnybolf taas. Mitä sä sait? Onks toi rare? Mä en tiedä. Mä en oo nähnyt nyt kauheasti. Ihan sairaan hieno kissamekko juttu. Ihan sairaan hieno. Kiitti aivan sairaasti. Mulla on jotain ihme tähtiä mun kädessä. Mun lahjavidiltä. Okei. Mutta vielä miljoonan kerran kohta Taas näytetään. Sunnybolfin lahja, joka on rare. Onko? No, ota kuva, ota kuva. Okay. Mulla on näitä kyllä 3, mutta... Mä haluan yhden. Joo, mä voin antaa videon jälkeen. Okei, hyvä. Sunnybolfin lahja taas. Katsotaan mikä siellä on. Mitä se on nyt tosi hieno? Onks toi raret? Siinä on kyllä tavara. Täältä tuli 2... Mikä sun kanavan nimi on? Joo. Ja viimeinen Sunnybolfin lahja, joka on... Mitä? Mä sain Sunnybolfin varmaan 3 animaatiota. Miksi mä saan viestejä? En mitään muita. Ihan verran paljon. Siis nyt mun Mä saan sairaasti viestejä nyt. Joo, mun tyyppi näyttää kyllä aivan mahtavaa. Mä en nähnyt minkälainen se on. Mä sain moi tilatkaa toisaalta. Mä en edes näe mitään, koska Otatko mun tyyppiä? Kas se tulee? Mä pidän tätä asua kai viikon. Oota, moi tilatkaa kanava. Titteriri. Mikä lie? Titteriri. Tiedät, oli ainoa, joka antoi pisamat. Ja noin. Mä oon niin kamala. Mä oon niin kamala. Kato mun tyyppää. Voi kakka, kun mä en näe sitä. Tää lagii niin paljon. Ota vähän aikaa. Takkee, kun tää lagii. Mä voin ottaa WhatsAppista. Eli siis niinku kuvat mun tyypästä. Siis se antoi
Samat kissapaidat. Mua naurattaa yksi juttu. Näetkö sä mun tyypän? Ootas, mun pitää mennä kattoo. No älä kato kun mä lähden autolle. Oos. Sun tyyppä, mä näytän sulle sen jutun. Sun tyyppä on ihan normaali. Sit sä et näe sun lakia kyllä. No mä katon, mitä sä oikein lähetit mulle. Se on ihana tyyppä. Sulla on niin nätti. Varsinkin kun sä oot jutke. No nyt mä haluan lähettää sen kuvan sulle. Mun tyyppää näyttää kivalta. Mä lähetän siitä Raresti sulle kuvan. Et sä enää kuvaa. Ei kun mä lähetän niinku mun oman kuvan. Ja sit mä lähetän sen Rare-kuvan. Okei, sä et enää kuvaa. No. Tää. Katke, mä kuvaan vielä. Joo, toi Tatska on Rare. Joo, kato mun tyyppää. Vitsi, kun täällä on. Siinä kuvassa, kun mä lähdin kuvan. Nätti. Hetkonen, mun tyyppi on tuolla. Tan. Onko? On. Joo on. Voi kakke. Onks näkyt sulle vippiä? Mitä? Onks sulla enää vippiä? On. Mut sul näyttää, että mä en oo vippi. Koska sä et oo mun kamu. Ei se riipu siitä oikeasti, mä lupaan. No, mitä vitsiä katsoo? Mä laitan mun ukosta kuvaan sulle. Tässä on koko ajan. Ei suppe niitä meidän WhatsApp-viestejä. Mä en edes tätä kuvaa silleen tätä kännykkää. Ok. Mä kuvaan konetta. Mitä sä kirjoittelet? Jotain. Juu. No niin, tilatkaa tää kanava vähän äkkiä ja möi. Möi. Lopetiks kuvaamisen? Mä alan koskettaa. Okei. Okei, moi YouTube!